kuningas Rubiini. Taikuri! Rubiini, jonka olen vannonut löytäväni. Oh. Sormet pois! Rubiini on meidän! Mene pois, ilkeä taikuri! Rubiini on minun omaisuuttani. Eikä ole. Mörkö vaihtoi sen tiuhdin ja viuhdin kanssa sydämenmuotoiseen näkinkenkään. Vai sydämenmuotoiseen näkinkenkään? Niinpä niin. Mörkö antoi Rubiinin näille kahdelle, ja minä näin sen omin silmin. Olen etsinyt tätä Rubiinia 300 vuotta. Surullista, mutta se ei ole sinun. Ettekö voisi vaihtaa Rubiinia vaikkapa 2 suureen timanttiin? Ei käy! En voi ottaa Rubiinia väkisin. Tämä alkaa käydä hermoilleni. Maistuisiko taikurille mukillinen punssia? Kiitos, en olekaan saanut punssia 85 vuoteen. Juodaan viinaa, tullaan viisaammiksi näin. Juodaan viinaa, on todellisuus viinaa hetkittäin. Selvinpäin. Isä! Mitä nyt, muumipeikko? Mitä vittua nyt taas? Luulin, että tällainen sekoilu on lopetettu. Juodaan Haista viinaa, vittu! tullaan viisaammiksi näin. Juodaan viinaa, on todellisuus viinaa hetkittäin. Mennään alas bisneksiin, päihittään se Hans. Lähettikö ne mulle tyttäri, kun mä halusin poikiin? Te surkein nippu ikinä, mut mä helvetin varma oon. Vielä mä susta teen miehen.